astukaa vain rohkeasti 5. kerrokseen, jossa saatte ilmaisen osoituksen parturiin. On suuri helpotus olla taas siisti, nuori herrasmies, jota kunnon tytötkin voivat ihailla. Tervetuloa taas miesten joukkoon. Tällaisella porraskäytäväilmoituksella nuoria miehiä on saatukin parturin tuoliin täällä pääkaupungissa. Tuntuuko haikealta, kun pitkät kutrit ovat katkeamassa? Vähän. Mikä muuten sai sinut kasvattamaan pitkän tukan itsellesi? No mä ajattelin, kun se oli sulla vähän niin kuin muotia ja sitten se toiset tykkäsi, että se sopi mulle pitkä tukka, mutta sitten äiti ei ruvennut tykkää, eikä toi torvelainen tykännyt siitä. Luutiinko sinua välillä tytöksi? No joskus. Ismittikö se? Ei, vähän joku aina, kun ilmastolla taas sanoi jo, että rupesi vinolle, että mitäs se meidän tyttö. Niin ei se ollut sitten niin kiva, että ajattelin sitten samalla, kun on nyt no muut menee, niin mä ajattelin, että kyllä mäkin leikkaan vähän. Ja mitä tytöt tarvitsivat pitkästä tukastasi? Toiset piti ja toiset ei pitänyt, toiset sanoi, että se sopii mulle. Arvelitko, että tämän jälkeen suosiosi kasvaa tyttömaailmassa? Kyllä se nyt mä luulisin. Mitkä ovat tunteesi tällä hetkellä parturin tuolissa? No kovin haikea. Se oli niin epäsiisti tää tukka. Kannatti leikata kyllä. Kehottiko joku leikkaamaan tukkasi? No kukapa ei olisi kehottanut. Luultiinko sinua välillä tytöksi? No kyllä ne vähän sano toisina. Vihjaili, niin ei paljon erottaa enää, onko tyttö vai poika. Harmittiko se? Kyllä se vähän harmitti toisinaan.